Tervetuloa ennätystehtaaseen, Janne. Hiki. No niin, terve Janne. Helvetin hiki jo. No jalkoihin. Jalkoihin? Kyllä. Jaha. Mutta sä oot siis valmis? Kyllä. Käsiä kihelmöi. Joo, pikkuhiljaa. Ja kurkku on kuiva? No kyllä. No ne. Ei tässä ole mitään paniikkia, meillä on tosi... Joo, tämähän on ihan appelsiinimehua. No niin, siinä on 3 litraa maidolla vuorokaudessa 5 minuuttia. Ja muista Janne. Helvetin hiki jo. Onko Janne kaikki appelsiinimehua? Hei! Hoho! Aika kova sälli oot. Anna taas kaverin hetken huokasta noin. Saat kun herrasmies pitää suupielet ensin pyyhkiä, totta kai. Muista, että 100 000 suomalainen appelsiinimehua saa kyytiä. Uusi Suomen ennätys on syntynyt 5 minuuttia jalkoihin. No kyllä. Jalkoihin. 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 This is me. I'm most masochistic. Bill, it's your room.